Moikkelis moi vaan kaikille seuraajille. Tänään on vähän erilainen video, nimittäin me ei olla edes meidän tallialueella, vaan me pelataan Among Usia hevosten kesken. Me tehdään vielä tehtävät, joten me ei ihan vielä aloiteta, mutta mä esittelen värit. Eli mä oon vaaleanruskea. Sitten Amelia on harmaa. Risto on vaaleansininen. Kalypso on valkoinen. Salama on tummankeltainen. Fanni on tummasininen. Fiona on vaaleanpunainen. Shira on violetti. Fasu on vaaleanvihreä. Fanni on pinkki. Tuon lunanvarsa Tuike on oranssi. Pipari on tumman ruskea. Se matki mua, koska mä oon vaaleanruskea. Se halusi olla tumman ruskea. Tän mehän ei itse saatu valita, mutta juu. Luna on punainen. Krista on tummanpunainen. Nipsu on vaaleankeltainen. Ja Rambo on musta. Eli tällä porukalla me sitten pelataan. Ja muille ei tietenkään saa kertoa mikä on. Ja me siis me tehdään paperilappuset, johon me kirjoitetaan meidän omat nimet. Sitten me sekoitetaan ne ja sitten otetaan sieltä yksi lappu meidän suulla, silmät kiinni. Tai ainakin sille, ettei näe niitä. Joo. Me aletaan nyt tehdä niitä tehtäviä. Siis ennen kuin me aloitetaan, niin ottakaa siinä sen aikaa. Okei, eli nyt me aletaan. Mä en tiedä mikä toi mun ääni oli alussa. Siis se vaan, en tiedä mikä toi ääni oli. Mutta siis nyt me aletaan katsomaan, ketkä on impoja. Ja siis impot menee jokin tohon. Ja, tai siis ne käy nostaan tosta lapun. Sitten ne ottaa sen lapun, mikä on nostanut, ja ei saa siis katsoa, minkä ottaa. Ja sitten ne tulee tähän. Ja pitää muistaa, minkä on saanut. Ja sitten mut laittaa silmät kiinni. Ja sitten ne 3 tyyppiä, jotka on saanut imposter-lapun, menee tohon, että ne näkee, että ketkä kaikki on impoja, että ne itse muistaa ne impot, ettei impo koita tappaa impoja ja sit ihmetellä, että miksi se huijaa, kun se ei kuole, mutta joo. Eli nyt me aletaan, kun me ollaan saatu tehtävätkin tehtyä, niin nostamaan noita lappuja. Ja aloitetaan täältä päästä, eli Rambo aloittaa. Mitäköhän tästäkin tulee? Otetaan vaikka tämä tästä. Tämä. No niin, mä oon roommate. Jos en mä halusinkin olla. Mä en halua olla impo. Ja onneksi mä en ookaan. Sit mä. Minkäköhän mä sain? Roommate. Mitä? Mun piti olla impo. Ihan sama. Okei, sit mä. Sitten katsotaan minkä mä sain.
Okei, eli mä oon crewmate. Okei, sit mä ehkä haluaisin olla impo, mutta no, ei mua haittaa, jos mä oon crewmate. No, mä oon crewmate, mutta eipä se haittaa. Ainakaan mulla ei tuu sitä stressiä, että jos ne 12 impoa lähtis, tai siis äänestettäis pois tai jotain, niin sitten mä olisin yksin, niin mun pitäisi tapakkakin muuten. Mä voitettais, niin ei haittaa, että mä oon crewmate. Sit mun vuoro. Tuliko kuka saukana, kun mä koitan saada yhtä? Mulle on ihan sama, mikä mä oon, koska no, joo. Näettekö te saman, mitä mä oon impostor, jee! No niin, mennään. Okei, ja sit mun vuoro. Mä haluan ehdottomasti olla crewmate. Jos mä oon crewmate. No niin, Fanni, sun vuoro. Jee! Mä haluan olla impostor. Mä vähän siivoan näitä muille, niin joo. Nyt katsotaan, mikä mä saan olla. Mä haluan olla impostor. Siis oh my god, mä oikeesti oon impostor. Ja mä otin vielä ihan vaan jonkun lapun tuolta. Yes. Tästä tulee paras päivä ikinä. No niin, sit mun vuoro. Mä vaan toivon, että mä oon crewmate and impostor. Koska ihan oikeesti mun pitäisi tappaa noita tyyppejä. Onneksi ei niinku oikeesti. Ihan sama. Jos täällä on impostor, niin ihan oikeesti. Okei, Mä en oo impostor. Okei, nyt oli mun vuoro tulla valitsemaan lappu. Ja mulle on siis ihan sama. Mä ehkä haluaisin olla impostor. Tai siis mä haluaisin olla impostor. Eli ei olekaan ihan sama. Siis mä oikeesti haluaisin niin paljon olla impostor. Mut no. Ei sillä mitään voi, jos mä en oo. Okei, mä oon crewmate. Siis oikeesti kaikkea sitä on keksitty. Joku tämmönen ihme impostor-peli. Tää ei oo mikään impostor-peli. Tää on Among Us, on tän pelin nimi. Jahas, no, mutta impostoreita tässä kumminkin on. Aika vähän lappuja enää. Mikäköhän mä oon? Okei, mä oon crewmate. Sen mä kyllä halusinkin olla. Tai ei mua ois haitannut, jos mä olisin impo, mut kumminkin. Okei, mä otan tän. Mä oon crewmate. Tässä pelissä ei siis oo engineer, koska no, ei tässä pelissä oikeassa elämässä pysty ventata, niin joo. On vaan impostor ja crewmate. Ja mä oon crewmate. Ariel, minkä sä sait? Sori, mä en voi kertoa. Mut nyt on sun vuoro hakea lappu. Joo, niin on. Mä tiedän. Mä otan tän lapun. Mä en siis yhtään tiedä mikä se on.
Mut mä en haluaisi olla impostor, koska en mä kumminkaan osaa. Crewmate. Juu, ei yhtään kyllä haittaa, se mä halusinkin olla. Okei, nyt oli mun vuoro. Tuolla hakeen tämmönen lappu. Niin mä nyt tulin hakeen. On lukea tyhmä lappu. Mitä siinä lukee? Mä oon impostor. Oh my god, mä en oo ikinä ennen ollut impostor. Tai no enhän mä ois pelannut tämmöstä peliä, mut kumminkin. Crewmate. Mä en osaa kyllä yhtään puhua. Crewmate. No, niin se varmaan sanotaan. Mä en tajua mitään näistä nykynuorten jutskista. Himputilla. Mä oon crewmate. Aika perus. Tupparuparuudaa. Mun ei tarvikaan valikoida, kun mä oon vika. Crewmate. Mä oisin kyllä halunnut olla impostor, mut no, kukaan on vikana impostorin sais. Sitten laitetaan tää. Näin. Okei, ja sit kaikki pitää silmät kiinni, paitsi minä. Sori nyt vaan, mut Felix, säkin pidät. No aha. Ja no, impot menee tonne. Kukaan ei saa kurkkia. Okei, eli minä, eli Calypso, Fanny ja Pipari ollaan impostoreita. Noniin, nyt kaikki impot meni tonne ja muut ei tiedetä ketä ne on. Ja no, tässä on kaikki impokit tuli tähän. Nyt aloitetaan. Tässä on siis nappi, mutta siis nyt peli alkakoot. Mä en oikein, mua vähän jännittää, koska mä en halua olla ensimmäinen, joka murhataan. Mulla on tässä tehtävä, eli pitää kasata kaikki ämpärit. Noin. Nyt ois kaatunut. Niin. Apua, siellä mun jalkaan kiinni. Noin, kasattu. Sitten nimi pois. Okei, tää on mun tehtävä. Aika helppo, pitää vaan pujotella noin. Ai niin, tässä oli ensin pitää pujotella käynnissä, sit ravissa ja sit vielä laukassa, niin kiva. No, eiköhän vaan alta tekemään. Apua. Siis mä en halua olla se yksi tyyppi, joka ei onnistuisi näin helpossa tehtävässä. Okei, tehtävä tehty, sit vaan mini pois. Täällä ei oo tehtävää.
easy peasy. Mikäköhän rako tääkin on? Tää on umpikuja vai kakka? No, mitä vai kakka? Mun nimi on tässä. Mun pitää mennä tää rataan. Oliko se nyt niin, että ekana tullaan tää puueste, sitten toi ihmeeste, sitten kierretään tämä tältä puolelta, tullaan tästä, mennään tuolta ja mennään tästä. Okei, se oli tää rata. Okei, mennään sitten. Ukseri. Ui. Ihan helppoja. Pikkulasten esteitä. Ja Report. Eli mä löysin Lunan kuolleen, tai siis niin, murhattuna tuolta. Sillä kuolleena, mutta ei siis oikeassa elämässä vaan tässä. Siis se oli tuo nurkassa makas. Mut äänestetään nyt vaan. Eli 3, 2, 1, nyt. Mä skippaan. Mä äänestän Felixia. Felix on muutenkin niin lapsellinen. Mä kyllä skippaan myös. Mä äänestän Kristoa. No mä äänestän Ristoa. Mä skippaan. Mäkin kyllä skippaan. No samaa. Mäkin skippaan. Felixia. Skippaan. Mä skippaan. Ameliaa. No mitä mua? No mä äänestän sit Calypsoa. Mä äänestän Skippiä. Okei, eli Skippi voitti. Jatketaan nyt vaan ilman Lunaa. Okei, mä menin nyt tänne, kun mä oon pelistä nyt pois. Mä tein nyt kaikki mun tehtävät. Ja ekana mun pitää kasata nää. No olipa nyt vaikeeta. Ei vaan oikeesti oli ihan vitsin vaikea. Sitten mun pitää vielä levittää nää. Noin, sit editään mun seuraava tehtävä. Missäköhän se on? Tuike. Tässä lukee tuike editään. Tässä pitää tehdä 2 juttua, mitkä ei ole syötäviä. Tää ainakin on syötävää. Tää varmaan ei oo. Jotain hilloa. No se varmaan on syötävää ihmisten. Porkkanaa. Jotain, mikäs tän nimi oli, joku juoma. Ei kaakao, vaan kahvi. Niin, kahvi se oli. Kahvi. Tää on syötävää. Mutta tässä on maitoa. Eiku aine, jos mietin nyt ihmistä, niin no joo, heinä ei oo ihmisellä kumminkin. Eli nää 2. No niin, mä laitan ne takas ja otan oman nimen tästä pois. Tässä on viikatehtävä, koska tehtäviä oli 3. Eli mä otan taas sit pois. Aha.
kun mä oon tehnyt tän. Eli tässä pitää puijotella nää käynnissä, ravissa ja laukassa. Apua sitten vielä laukassa. Mä en halua epäonnistua tässä. Jes, mä onnistuin. Sitten mä voinkin vaan käppäillä, koska kaikki tehtävät on tehty. Ja mulle lähtetty joku tämmönen vitsit. Ja ämpäreitä pitää kasata. Ja mähän sain sen heti. Okei, mullakin on nää joku ihmeen ämpäri. Tää jutska. Niin mä nyt teen tän. No mutta tämähän oli ihan lälly. Täällä on tehty hyvää työtä. Tää on mun tehtävä. Report! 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 Mä olin just tulossa reporttaa, kun mä näin ne ruumiit. Mut siis toi... kuka nyt toi on? Pipari oli siinä ihan lähellä. Niin Pipari on ihan parppina impostor, koska se vielä katsoi sitä. Ja sit äkkiä kääntyi pois ja laukkas pois, kun mä tulin siihen ja Amelia. Jep, mä näin ton saman. Mä en nähnyt mitään tommosta. En mäkään. En nähnyt siis. Mä en nähnyt. Mä näin. Ehkä. Mitä? Älkää huijatko. En varmana. Niin, Pipari puhuu totta. No, kaipa Pipari sit puhuu totta. No, niin varmaan. Niin. No, mä en kyllä usko Piparia. No niin, eli äänestetään nyt. No, mä äänestän Arielia. Mäkin äänestän Arielia. Mä äänestän Arielia sit kans. Mä äänestän Piparia. Mä skippaan. Mä äänestän Piparia. No sama, mä äänestän Piparia. Sama. Mäkin äänestän Piparia. Mä skippaan. Mä en halua osallistua tähän riitelyyn. Mä äänestän Arielia. Mäkin äänestän Arielia. Eli ootas. Ariel sai monta, mutta Pipari sai monta. Katon, ketkä äänesti Arielia ja Pipari. Eli tässä vissiin siis kävi niin, mä ei pystytty ihan kärryllä, mutta todennäköisesti tässä kävi niin, että molemmat sai 4 ääntä, joten... Kukaan ei tippunut pois pelistä. Kumpi tekee ekaten tehtävän? Saaks mä tehdä? Juu, saat. Ei, apua, nyt tää meni ihan väärin. Mun pitää tehdä alusta koko tehtävä.
Voi, että mullekin on tämmöstä hyppytreeniä ihan oikeesti. Okei. Ei kun vaan menoks. Heti ykkösellä kaatu. Kaippaan mä sit menen uudestaan. Vihdoista ja viimein mä pääsin sen. Okei, kaikki muutkin teki tän jo nyt, niin ehkä mäkin sitten. Mä menin heti väärän radan, joten uudestaan. Report. No niin, mä sanon suoraan, että mä äänestän piparia. Sama. No kai mäkin sitä. Mä äänestän äitiä ja Fionaa. Mä äänestän piparia. Mä äänestän sit kans piparia. Mitä? Mä äänestän Fionaa. Mä äänestän piparia. Mä äänestän piparia. Samoin. Mä äänestän Fionaa. Okei, mä tipuin pelistä pois. Mä olin siis impostor. Eli 2 impoa jäljellä. Ja toinen niistä olen minä. No niin, tää on syötävää. Tää ei oo syötävää. Tää on syötävää. Tää on syötävää. Tää ei oo syötävää. Eikä juotavaa. Tää on syötävää. Tääkään ei kyllä oo syötävää tai juotavaa. Niitä oli 3 eikä 2 tässä on huijattu. Mitä? Väärin. Ei tää voi olla väärin. Tää on syötävää. Tää ei oo syötävää. Tää sit on. Tääkin on. Tää on. Tää on sitten. No kai sit tää ei oo. Ihan helppo. Tää ei oo syötävää. Eikä tää. Niinpä. Tää ei ole syötävää. Eikä tää oo syötävää.
Hei, crewmate voitti. Miten niin? Mä olin impo ja sitten toi Calypso oli impostor vielä. Mutta kun me saatiin tehtyä kaikki tehtävät, eli me voitettiin. Yes. No niin, eli tällä kertaa kävi näin päin, että crewmate voitti ja impostorit hävis. Mutta jos kommentit on päällä, kommentoikaa ihmeessä, haluatteko te osa 2. Ja joo, heippa!